reissu on mennyt erinomaisesti, että ollaan pistelty aika haipakkaa, niin lähdettiin vähän ennen 12 ja siinä, siinä oli niin pari koskea alussa ja muutama kolme patoa, missä jouduttiin kantamaan kanoottia, mutta aika nopeasti ollaan selviydytty ja nyt löydettiin tämä tosi hieno rouvasaari ja pystytettiin teltot ja nyt tehdään päivällistä. Mahtavasti on mennyt tähän mennessä. Mitä ruoka? Ruoaksi näyttää olevan niin uusia, lähes uusia perunoita ja sitten savumuikkuja ja makkaraa. Mitkä on tänään mun tunnelmat? Erittäin hyvät. Energiatasot on lähes niin kuin täynnä ja aamioin oli hyvä, illalle oli vielä parempi ja nyt sitten kotia päin kohti melontaa.